Tervetuloa tutustumaan Kuopion vihreiden kuntavaaliehdokkaisiin. Seuraavaksi vuoron ottaa... Terve vaan. Nämä on Iiro Väisälä, 34-vuotias sosiaalityöntekijä Kuopiosta. Ja olen nyt ollut tässä ensimmäisen kauden kaupunginvaltuutettuna ja sitten tuolla hyvinvoinnin edistämisen lautakunnassa tässä tämän valtuustokauden. Ja nyt sitten ehdolla onkin tässä toista kertaa. Nälkä kasvaa syödessä. Tämä ainakaan ei kauhistuttanut liikaa tuo ensimmäinen rundi. Niin, miten se on mennyt, valtuustokausi ja lautakuntatyöskentely? Joo, siis onhan tämä ollut ihan niin kuin tosi kiinnostava sukellus tähän, että miten niin kuin kunta ja kaupunki toimii. Että vaikka itsekin olen niin kuin pitkään ollut järjestötoiminnassa ja muussa mukana ennen kuin tähän politiikkaan lähin, niin sinällään on ihan uudessa maailmassa ollut nyt sitten näin 4 vuotta. Ne on ollut hirvittävän opettavaisia ja myös aika niin kuin monella tavalla aika epäselviä juttuja. Mutta monet sellaiset asiat, mitkä mulla oli niin kuin viime kerrallakin tärkeitä, niin eihän ne valmiiksi ole valitettavasti vielä tullut tässä kohtaa. Että ajattelen, että ne samat teemat on monella tavalla itselleen edelleenkin hyvin läheisiä. Että semmoisena ehkä yhteensä, niin kuin, tai semmoisena yhteen kokoavana teemana sanoisin, että on tämmöinen yhdenvertaisuus itselle ollut tosi tärkeää. Seuraa omasta taustasta ihan niin kuin sosiaalityöntekijänäkin ja sitten aktivismista ja seksuaalisukupuolivähemmistöihin liittyen. Se on semmoinen, mitä mä pyrin kuljettamaan kyllä kaikessa semmoisessa poliittisessa toiminnassani mukana ja myös nostamaan teemana esille aika usein. Aivan. Sitten toki minun omaan ammattiin liittyen niin peruspalvelut kiinnostaa, erityisesti perheiden palvelut, mielenterveyspalvelut, ne on ollut semmoisia itselle läheisiä. Ja että saataisiin ihan se niin kuin perustaso toimimaan ja vetämään täällä Kuopiossa paremmin, siinä olisi valitettavasti vielä aika paljon tekemistä. Sitä haluaisin jatkaa vielä. Tähän ajamista. Joo. Ja sitten ehkä on niin kuin kytkeytynenä myös siihen järjestötaustaan, mikä itsellä on ollut, niin ylipäätänsä semmoinen aktiivisen kuntalaisuuden tukeminen on semmoinen teema, mikä itseä kiinnostaa, että mitenkä mahdollistettaisiin se, että niin kuin ihmisten yhteistoimintaa, oli se sitten järjestöissä tai ihan täysin vapaan muutaisemminkin, tai mitä se voisikaan olla, että onko se, millä tavalla kunta voisi tukea sitä, että ihmiset olisi aktiivisia ja toimisi täällä. Niinpä. Minkä takia mun tai kenen hyvänsä pitäisi äänestää juuri sinua? Kyllä mä ajattelisin, että se ensimmäinen valtuustokausi tuo jo hyvää pohjaa sit sille, että pääsee jatkamaan. Että siinä ei mene enää se alku niinkään perehtyessä, vaan pystyisi jatkamaan enemmän sit suoraan näistä samoista teemoista. Ja myös sitten toimimaan, ihan jatkamaan tässä meidän niin kuin tosi hyvin toimineessa valtuustoryhmässä. Kyllä ehdottomasti jatkuvuus on myös tärkeä. Hei, oikein paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon.